Lempäri vanhaa seuraa vastaan! Ratkaisee Jokerien paluottelussa voiton! Sitten myöskin tässä kohtaa, kun nyt on Lempärillä paikka ja Jokerit siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Ensimmäinen tilanne. Man uuden vauhdin, mutta sitten mennään läpi ajoon ja sinne ujuttaa Forslund 1-0. Alexander Forslund läpi ajo maali. Hieno osuma, Jani Lampinen. Ei voi mitään tässä tilanteessa, Forslund. Forslund saa syötön haltuun, syöttö oikeaan laitaan ja sieltä tulee Lempäri ja kiekko on maalissa. Näin se toimii. Leevi Lempäriltä loistopassi maalin eteen ja maalin teko. Häkkilä vastaa Rimpinen. Häkkilä pistää längestä sisään ja Jokerit voittaa. Jokerit ottaa tästä 2 pistettä. Tää tulee kun ainoastaan näin kivi ja taskuun pyytö. Kauniin! Haastat! Ei ole totta! Kovin heppoinen ollut ja sieltä seuraava kaamea hevosen potku lähtee. Ja se on Jere Virtanen, joka tällää sieltä. Ja en tiedä, heiluuko siellä vielä huomenakin maali. Sen verran kovaa lähtee. Ja seuraava kiekko Forslundin kautta. Nyt olisi Vaukkonen maalin edustalla ja siellä on Jokerit 1-0 johtoon. 3.56 jäljellä ja kukapa muukaan on maalitekijänä. Maalivahdit ovat valmiina ja tästä voittolaukaus kilpailu käyntiin. Oskari Kalajan niska, Emil Vinni vastassa. Kalajan niska haastaa loppuun asti ja tekee maalin. Tekee maalin ja Jokerit voittolaukaus kilpailussa. Kirsikka jätetään vielä kakun päälle ja nyt Kompe todella rauhallisesti Risikkoa vastaan. Mikä on Kompen ratkaisu? Hän tulee, vie kiekon! Jokerit voittaa! Jokerit nappaa talviklassikosta voiton. Se kaataa kiekkopojat voittolaukkaus kilpailun jälkeen 2-1. Ei onnistu Kristian Kompe maalin teossa. 2 pistettä Jokerien mukaan Helsinkiin. Ja 1 piste jää tänne Joensuun, mutta voittolaukkaus tarjosi maalia Roppa kaupalla. Joo, niin kuin todettiin, että varsinaisella peliajalla ei tullut onnistumisia, mutta että kyllä tuossa voittolaukauskisassakin nähtiin, miten kiekot pyörii. Pelaa kiekkoa syvänä Forslund ja Forslund kaventaa loistavaa passia. Kalajan niska virittää. Kannustus yltyy. Syöttö laittaa Lempärille. Lempäri B-pisteeltä laukaus sisään. Leevi Lempäri osuu. Forslund. Guter Spielzug und das 1-0 Alexander Forslund. Steht da goldrichtig und macht seinen eigenen Nachschuss rein. Ja, 1 Minute 55 gespielt. Ich finde ein Treffen in ihrer ersten Überzahlmöglichkeit. Klasse gemacht. Onni Lind. Und die Scheibe ist im Tor. Forsblom mit dem Führungstreffer für Jokerit Helsinki in der 30. Spielminute. Bei 4 gegen 4. Na, hier sehen wir finnischen Fans. Tolle Bilder, die wir da sehen. Natürlich ein Titelverteidiger. Den müsstest du normal schon wieder einladen. Ist der niin kuin nytkin. Fenenko! Suoraan aloitusvoiton jälkeen Fenenko osuu. Vilppula siinä puolustushommissa. Reini laukaus, hyvä blokki ja sitten karkaa. Valtteri Vilppula on yksin läpi ja mitä tekee maalin? Sieltä se tulee. Valtteri, hieno maali. Sieltä Vilppula haistaa, että nyt on saumat iskeä. Satalas läpi nettyä. Ai että kun on kaunis syöttö ja Valtteri Vilppula iskee. Ai että kun on, miten upea maali. Sillä viedään sitten Hermes nelikko aivan kahville, kun tuo keskusta saadaan auki. Siinä Tuomola ja Salonen pystyvät syöttelemään ihan rauhassa oikean lailla. Vilppula tekee painottamana puoleen. Heikkinen jättää vielä toiseen aaltoon. Ja sieltä tulee tämän ottelun ratkaisu. Forslund tulee ja hänen kauden ensimmäinen maali tulee herkulliseen paikkaan, kun se ratkaisee Jokerien voitona, kun 1.29 jää jatkoaikaa jäljelle. Sitten Tuomola, Vilppula hakee vauhdita uudestaan Saloselle. Salonen laukoo ja sieltä räpsähtää. Kyllä se niin on, että maali, tykki on maalitykki ja
lähtee harhauttamaan tähän vipuun. Karpinen ei mene, kuti tulee ja se lipuu maaliin! Ja Jokerit siirtyy 2-1 johtoon, kun 7... Salonen vetää ja vetää siitä tasoitusmaalin. Laps, laps. Yes. Tuomola löytää keskeltä Heikkisen ja se on mainio maali.